sekä meidän luojamme Primus, planeettamme elävä ydin, kun johtajuuden matriisin antamin valtuuksin Bumblebee. Nouse, soturi. Saturi. Hyvä. Aloitetaan bileet. Tervetuloa kerhompiin. Tänään soturi ja kenties Prime huomenna. Rajoita Smokey. En tahtoisi Primein vastuuta kenellekään. Anteeksi, että keskeytän juhlasi, Nyt se tulee. Primeit eivät juhli. mutta minun pitää lähteä. Sir, minkä takia? Vaikka Cybertron voi taas ylläpitää elämää, planeettamme ei nykyisin pysty luomaan uutta elämää. Ei ennen kuin palautan lähteen, mistä Cybertronin kaikki elämä syntyy ja mihin se palaa. Ikikipinen. Eikö se ole täällä? Ei ole ollutkaan. Ei tuhansiin vuosiin. Kun Cybertronin sota oli kiivaimillaan ja Decepticonien armeija vaikutti lyömättömältä, päätin suojella ikikipinää Megatronilta näyttämällä sen galaksin kaukaiseen sektoriin.